Ella, kertoisit sä mulle, että kuka oli sun lempparipelaaja tässä pelissä? Haba. Haba? Miksi just Haba? No, mä en oikein tiedä. No Haba oli kyllä aika pirteellä pelipäällä tänään. Niin hyvä valinta. Ilona sitten, mikä oli sun mielestä hienoin maali tänään? Tänään tuli aika monta maalia tässä pelissä, niin mikä sun mielestä oli kaikkein hienoin? Se oli, kun tultiin sieltä sivusta laidasta, niin Hennin maali. Se oli kyllä tosi hieno, mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa. Voisiko teillä olla jotain muuta kommenttia tästä pelistä vielä mielessä? Et ihan hyvä peli. Ihan hyvä peli. Mä oon ihan samaa mieltä. Yes, yläfemmat vielä. Yes, hyvä honka.